Eli mä oon Jürgen Ross. Mä oon vielä ainakin tämän päivän 35, huomenna 36. Ja mä vastaan siellä niin kuin Ekoliiton maskuliinisuusprojektista. Ja se tarkoittaa sitä, että mä käyn ympäri Suomea kouluissa, luokissa ja puhun normeista, tunteiden käsittelystä, väkivallasta, miten ne liittyy tai ehkä ei liity yhteensä. No mä näen, että on olemassa erilaisia maskuliinisuuksia, niin kuin puhutaan niin kuin maskuliinisuustutkimuksessa, puhutaan niin kuin maskuliinisuuksista niin kuin monikossa. Mä näen, että toksinen maskuliinisuus on yksi malli ja näiden muiden niin kuin, ympärillä tai siinä sanotaanko suuressa maskuliinisuuslaatikossa, niin se on sellainen käyttäytymistapoja ylistävä maskuliinisuus, joka on haitallista siis kaikille ympärillä oleville ja sitten sille henkilölle itse. No, mitä sitten voi olla toksista? Okei, no jos ajatellaan toksista vaikka myrkyllinen, jos mietitään vaikka silleen, niin myrkkyhän on erilaisia myrkkyjä. On sellaisia, jonka seuraukset ehkä tulee heti ja sitten näkee, että nyt tapahtuu jotain. Mutta sitten on ehkä sellaisia, jossa vähän aika kestää ennen kuin mitään tapahtuu. Niin mä luulen, että toksinen maskuliinisuus on myös sellainen, että se on niinku hyvin vaikea havaita, mutta ne seuraukset ovat just sellaisia, että ne ylläpitää tämmöistä niinku ajatusmallia, että kaikki maskuliinisuus tai siihen liittyvä on parempaa kuin feminiinisyys.